Tiedättekö, kuka autotuunauksen isoin tuhnu, mitä on? Huovila Aapo. Se vaan tuunaille aina sitä se shelpyä, mikä on jo valmiiksi hyvän näköinen. Helppoa se on, jos vaihtaa vaan jotkut vanteet ja laittaa erinäköisiä teippejä sinne, mutta tää on oikeeta tuunausta, että itse tehdään täällä. Tuolta näyttää tuuna ja sillä on imeksit päällä ja se on tämmönen vaaleanpunainen kaveri, millä on takatukka. Mitä tiedät? Siellä olen. Nyt on viimeistä kertaa. Ollaan Esan tallilla täällä näin. Last time! Meikä kuvaa täällä videota. Pitäis ruveta tekemään duuniakin. Koira otettiin sisään. Viimeistä kertaa mörkö on tän värinen ja sit lähtee. Nyt ruvetaan tuunin. Tämmösiin pajahommiin, niin minkä se ottaa? Ensimmäisenä isoimman meisselin, mitä se löytää. Onko omaa pitäis kädessä? Kake aloitti hiomaprojekti. Heti innosahti lallu. Ei oo Kake ennen autoa hionnut, mutta tulee aivan perfekto. Me voi edes sanoa, että se tanssit homomaisesti. Se tanssit vaan vetuu rumaasti. Hei! Täällä on niin hyvät popit, että tulee niin monta musiclierausta YouTubessa, ettei mitään järkeä. Jay-Z rupee huutelee siellä meikän biisi. Kake on vaan, että motherfucker, motherfucker, back down around, back. Oli taas Hero lähtenyt taskussa käyntiin 20 minuuttia rallatellut siellä. Nyt tehdään niin sanottu silikoonin poisto. Operaatio. Nyt tää on muuten olisi miellyttävämmän värinen niin kuin auto tämmösenä. Tähän on siisti. Kello on aika paljon. Janne on huippu, kun se on liian väsynyt. Se on ihan... Katsottakaa miten se kaasi. Hyvinkö etenee? Eikä mä kyllä ole tämä teippaaminen kaikista nopein juttu. Kävän katton Esalan puolet autosta jo teipattu tänne Jannen kanssa tusata. Niin mä arvasin. Jätkä täällä yksin teippaa nopeampaa kuin me kahdesta. Mätsäämä linkkuveitsi. Mattoveitsi. On kyllä sopivan kokoinen mattoveitsi sinun. Tein niille vinkki, laittakaa maskaraa viiksiin, niin näyttää paljon Georgialle. Tein niille toinen vinkki. Jos pääsitte nuolemaan niin homma, sitten lähtee finnit pois. Vai miten se Janne meni? Kyllä, rakkauden mahlalla ne lähtee. Terveisiä Akulle editti. Alright! Nyt on auto saanut teipit niskaa ja rock and roll raivo tuotettu kahteen asti. Pam pam pam, nyt päästään vetää pohjaväriä ja sitten vaan losotellaan ja venataan. Ja sanotaan oululaisille, että ootko nää laittanut meille ne pleksit? Ei ollut meillä suojapleksejä. Pörkölö. Very nice. Work. Tough shit happens. Mitä se sanoit? Tough shit happens. Miksi? Mitä tapahtuu? Oletko sä kattonut Forrest Gumpia?